Joo, eli tervetuloa Malmin lentoasemalle. Mä oon tänään otettu tämmönen vähän erilainen haaste vastaan, että toi Alssi-asia, mikä on tässä nyt ollut keskustelussa jonkun aikaa, niin myöskin Noriflight ja TTT Aviationin puolesta haluttu ottaa haaste vastaan siinä. Ja tosiaan vakava sairausasia, mihin nyt halutaan meidänkin puolelta kantaa tää yhteiskuntavastuu ja sen takia osallistua tähän asiaan. Ja tossahan se näyttää olevan tää asian ydin, eli siinä on tämä ämpäri täynnä jäitä ja vettä, eli sen verran hyvän asian puolesta tehdään. Eli omasta puolestani niin, mä kiitän katsojia ja sit mä haastan tähän mun jälkeen itse Siimeksen Pasin, Sky Experiencen ja sitten Salpauslennon Tanssi Viljasen, Patria Civil Aviationilta Mikko Parosen ja Blue Skiesilta Kääriäisen Antin. Niin mä haastan tähän omaan mukaan. Selvä. Ei kai siinä muuta. Oletko valmis? Satu, ole hyvä. Joo. Tää painaa aika paljon. Ei Siellä mitään. on paljon jäitä. Anna mennä vaan. Yes, kiitos.